perseen Matti, minä oon WC-vammainen. Olen. Ja menen niitä työhön moikkaamaan keppiä, siis Seppo. Nyt minä menen. Moi Seppo! Moi moi! Mitä kuuluu? Minulle kuuluu hyvä. Paniikkihäiriö! Paniikkihäiriö! Apu! Pitää päästä kävelemään! Kävelemään! Apu! Joo! Portaille tuu! En pysty pysähtymään! En! Ai! Apua! Voi voi! Voi voi! Ai! Mikä vittu toi on? Se on komea urosyrmi! On se! Nyt ammun! Kuoli! Pitää lähtäkää! En oo ihan varma. Voi hyvä isä! Se olikin perseen Matti! No, ei auta ku palotella. No niin, paloteltu on. Viepäs tämä ruumis itätyöhön kepille. Siellä niitä tarvitaan. Joo. Vie vähän vaatteita, juu. Tässä on meille vaatteita, vie Venäjälle. No vien. Hyvä. Oi hyvä isä, se oli perheen Matti. No, ei auta muuta tehdä kevon perheelle. Moi! Ja perseen Matti juntiin, enää minä oon juniorissa. Minä oon perseen Matti, minä oon WC-vammainen. Olen. Ei siis mitä tuo... Hei muuten, pitää ottaa...